Onko joku ohje, jonka haluaisit antaa, neuvo näille nuorille pelaajille? Voi voi. Kyllä tämä on nyt vaikea paikka. Jos ajattelee ohjeen antamista, niin se on aina vaarallinen asia sinänsä. Mutta tietysti voisi nyt sanoa sen, että ei pidä, niin kuin jos on mieli tekee kehittyä ja pelata, niin ei pidä ottaa niin kuin vastoinkäymisiä vastaan, vaan korjata ne ja koko ajan yrittää eteenpäin oikealla tavalla. En osaa muuta sanoa. Kunnit, onko nyt tullut mieleen jotain? Ja ympäri vuoden pitää harjoitella. Onko muuta mielessä, pojat, kysymyksiä? Olisiko jotain muuta sanottavaa vielä? No ei mulla oikeastaan mitään muuta, kun se on erittäin hauska nähdä nuorisoa mukana jääkiekossa ja kehittymässä parempaa suuntaa kuin mitä jääkiekko on ollut minun aikana. Siihen se menee ja on mennytkin jo.